Moro. Mä oon koronavuosista alkaen tyytynyt vaan nyökkään. Ainoastaan tanssiparille annan kättä. Okei. No, tässä ei ole istumapaikkaa. Mä oon tässä henkisenä tukena tossa. Joo. Parin pöydän päässä. Mitä tuntuu olla? Miten sä siinä olet? Ei. Voisin katsoa. Hän yrittää jotain vaan. Te voitte lähteä nyt siitä. Mennään tuohon ulos. No niin, kerrankin asiallista palvelua. Kirjastossa käyttäydyttiin paljon huonommin. Kiitämme Vartijaa asiallisesta toiminnasta. Takatila vapautui. Kiitämme. Asiat on aina tärkeää tallentaa. Kulttuurihistoriat ja sotahistoriat. Seppo Lehto, 4. tammikuuta 2025. Se on moro.